I'm gonna drive a folly about that. Ja sitten aukeaa noin paljon. Kun niistä niinku repäistään. Semmonen. Se on semmonen. Se kaikki voinut mennä. Koira lähti mailla kädessä. Mä otan mun lihan, koska mä voin. Menee hermot muuten. Nyt! Tääntääkö liikaa? Ei. Kolmeen puttiin. Valitettavasti. Mut ihan selvä. Se on helppo paari sieltä. Tuu vaan pois vielä. Tuu pois. Tuu pois ja anna birdie. Joo. Kiva. Hitto, mikä hillotus. Pari 4291 ja avauskasetti. Tuu läpi se. Sai jatkaa vielä.
noin rankaisee jonkun verran tuolla näin. Trappin kyllä. Mitä helvettiä? Niin, mitä helvettiä? Mis riidi? Pittu paketti. Vittu ku... Mä... Kuin mä sen saan nyt tuolla? Helpotti. Kun yritän tehdä vähän ohjata sen tonne, niin sit ottaa se kannan. Mut se on ihan sama, jos mä olisin lapa auki, niin kone olis tulkinut se samalla. Kato! Ai! Tullut nyt rankasta. Joo, rankasta. Ei. No mä... Ei nyt, nyt ei niinku osu. No mihin se nyt se luki? Ei se nyt vittu tommonen ollu. Se on ihan sama, jos mä itse sössin, niin sit kone käskee. Sä nyt sössit tämänkin. Arka, arka. Timo teki tähän niinku parhaimman. Tää nyt maistuu hirveen hyvältä. Tätä sen ei. Teroa tiipoksi niin toi. Kato sitä. Suunta. Olisiko toi hei, heilahtanut nyt? Sillä aika tullut. Ois se kolme puttia kelvannut nyt sitten. Joo, niin on se. Pohjaa. No. Niin. Pikkasen. Meni liikaa. No, siinä aika. Aika kesken. No. Tää kato, eka par kolmonen. Mistä ne on toinen mahtava? Siinä. Onko ollut yhtä? Oh. Onko? Oh. En muista yhtä. Oli joo. Ei mun mielestä ollut. Ei, ei. En ole. No kohta näkee tuolla. Se ei ole yhtä pari kolme. Ei kieltänyt pari. Et tuu pois sieltä. Simo, te professor! Muuten vittu maistuu lätäkkiä. No simballakin on muuten... No en tiedä. Ei oo, kyllä mä olisin... En mä olisin yritettä. Ei, mutta toi vesi vaan. Niin.
vasemmalle ihan huono. Vittu kun ei pysty toistamaan. Lipäis tai vasen käsi jo tossa backswingin. Hei, puut soi pidä! Ei ku siin oikein. Mä näytin hän vasen käsi. Tämä. Kärkee! Eteen! Kärkee! Eteen! Ei aina tarvii lyödä täysillä. Voi lyödä silleen niinku rauhallisesti. Ei oo raiverillä mitään semmos vaihtoehtoja lyödä. Ooo. Helvetti. Niin kun emmäpä... Miten se oli matka? 75.8. Nyt pyöräis ollaan laaka. Hähä, 17.3 astet suljettu. 3279 side spinniä. Joo. Ois voinut ottaa vielä lähemmäs. Joo, hei nyt meni. Se on 5-6 oli sopivaa lintoa. Se on heti kun ne pumpit on pojet. Aina tarvii täysin lyödä tuo vaatio. Kuinka korkealle me asetaan olla? Ollaan Ontario, Kanada. Jossain vuoren huipulla.
meni niinku yllättävän pitkään mulla. Palassit jo, kiitos. Jano oli. Ihan paska. Niin se on. Ihan räkä paska. Deepoxy.
sä drivit kulki ja sit alkoikin tökkimään. Mene. Ei noin paljon. Jos tää menee greenilla asti, niin sit me ollaan korkea. Jeppikaijee, mä otan pakat. Ei näitä. Toki paljon parempi kuin tässä. On varmaan nää rinkiä siihen. Vittu, sulla on taas jossain vittu chatissa. Entä olla? No niin. Sit se on tää liikkaa ennenkin. Elevation Global 0. Oho. Tää lyö sit vaan ihan vittu hyvin. Sä lyö ihan vaan vittu kovaa vaan. Hirveen
tuo pelikentimekin monesti puhuttua, mutta ei näytä sinne läpi. Ei. Ei näe sinne. Oli sellainen niinku ajoituksen kanssa vähän ongelmia. Ihan sellainen pikkasen. Kaikki liittyy tosi ylöspäin. Nyt ei rysti tässä. Tänä varmaan yhdessä. Hohet spinni. Ysin paikka. No. Ysin kortti on. Liukuu meni korkeas. Ei. Siinä on pikku chanssi. Kuvise yrittää päästä iho alle. I'm about to lose my shit. I'm about to lose my shit. Lava avaamisesta. Thank you.
Sinun haettiin drone. Niin, nyt Timo se on auki. Joo. Mitä sä sanois? Ota mut suuhun. Joo. Ei vittu! Loppuu adjustoissa. Juuri niin kuin hän halusi. Niin, juuri niin kuin puu halusi. Oliko hyvä? No on se paari! Viikonloppu sisään lähtötaksa on vähän korkeampi.
Se on joo. Joo, ja kello 17, että miten se niin on. Pyhät on sitten vielä ihan eri. On tommonen huppari. Siitäkin on aika hyvä. Se oli aika laajaa. Ei, kaatanen jää nyt. Mulla oltiin siellä. Mä näin ne. Mikäs se perkelee lutakko niin oli? Se hauko. Ei se hauko. Mä oon se kova. Thank you.
aika heikosti noit pöreit ollut tänään. Ihan hyvä veti. Kelpaa!
salmoilla. Tulihan aika se on viimeisen. Joo. Oho. Se ketä tekee viimeisen pörön, niin kerää pau. Se on ihan semmonen perinteinen. Aika sitten. Waste management. Jotain toivomuksia. Kimi putti pois. Mikä? Se. Ei vitsi. Tää. Stimppi 11. Laita 10 tai 9. What you're going to hear about today. Ja joo. Pirmes normaali. Joo. Se on harvi. Play Scottsdale. Tää on sit sellainen kenttä tänään, että avaukset kannattaa olla käydä. Hyvä, kun kerran mä ajattelin, muuten varmaan räiskinyt mettä niin kuin normaalisti. Mä luulen, että aina se paraksi. Niin, mutta niin sä räiskit muutenkin, vaikka mä sanoisin. Et, ei siinä ole mitään saatana muuta. Mä ajattelin, että räiskin mettiin. Joo, yksi out, OB aina. Siinäkin voi aika pelaamaan. Tänäänkin käytiin lounaan kollegaissa, että kyytin. Älä ajaa mettää tää kolari, kun mä laittanut turvavuoroa. Mä sanoin, että ihan kiva kun ilmoitin. Muuta olisi voinut ajella. Joo. Siellä oli ylityttä postua ja sitten oli aika erikoinen nacho-lohi. Nacho-lastus on kuorutettu lohi. Sitten oli oikein vain tämmönen kanatala. Innovation.
kovaa sinne. Everybody from the front to the back now. Bring it back to the switch it. Vähän rapsahti johon. Tuolla se olisi ollut aika passili seiskanen luona. Kun ei ole pitkä lyötinen, niin pakko. Tää ei tiedä, että tässä on ongelma. Oikein käsi
mikä mulla on kipaista. No hyvä. Muutakin duppi. Joo. Tai se, kun mä oon jo duppaa ja käännän ja väännän. Mä oon lopettanut ton tuijottamisen, mihin kohtaan se on sun kriisi. Olen mä käännän mä päälle aikaisemmin. Se voi olla. Se on kyllä niin klassinen, voi vittu. Ja karahka saatan edes. Häistä sinä, saatana homo, vittu! Mulla nyt menevinä alapuoli, nyt ei oo vielä. Joo. Kirra menee, saatana, jotain sanomaan, niin heti tulee kauhean vittu. Niin, kun mulla on vittu, että päästään.
Ei mennä. Ei, se oli vaan putterista. Se oli putterista, kun se ei oo todellista. Joku puhuu omasta. Soft coming back with a smack. Beat marathon, I'm a killer on the track. Never modern soft coming back with a smack. Last team was never lost his back. Thirsty for blood anymore, just like that. I'm a killer on the track. Never modern soft coming back with a smack. Katso! Mitä nyt on tapahtunut? Se katso väärän vuoro. Joo. Smack.
Mihin vittuun se nyt on sumut? Ottaa. Se tuli vittu 40 metrin taakse. Ostaa se koko boksi. Mitä? Pikkulintu ei puhu. Ja, oli vaan aika kuulee pikkulintu. Niin, mitä on Oi.
questo punto. Mikäs sieltä tuli? Oho. Kukko lähti lentoon. No. Ihan huolella. Ne on kato paksutkin pulut pääsee lentoon. Kyllä ne kohta saa tämän vauhti. Tuli yhdistä vauhti. Joo, ainakin on. Mä olen sixpacki vähän siellä. Vittu. Hei. Ei, mä otan. Voi jatkaa. Kyllä. Kyllä jälkeen. Paria. Kaikki lähti paria. Joo. Joo. Se on pinttiä. Se vielä pinttiä.
treenikoloja aina. Ei sillä lailla. Ei kun se oli kontra. Niin se ottaa aina noit hyvin, se jätti Jamil syvään pois. Eikö, siinä oli tonni vasemmalla. Tonni vasemmalla. 5.2 asti sulje. Et, mun mielestä ihan hyvä.
old pizza has more. Thank you.
What do you know about all the filth that's going on here, huh? Tunnen, että se vapaa ja auki. Se on mennyt pidemmälle. Ay, ay, ay.
vittu edes petsei. Hei, hei, pikku lintu. Nyt oli vähän jo vaivainen. Se vittu väsykkä se mun lyönti. Suoraan
niin vitusti. Vittu. Onko se niinku oikein lähti satana sormista? Thank you.
ei uskaltanut lähteä screenikolla. Kävi kurkkaamassa. Kävi kurkkaamassa. Saatana. Tää oli tää paha. Joo. Jännillä on tosi ihan lippuja. No niin, saatanasti oikein. Oliks täällä vau? Tajua, että ei.
vasen. Meillä on niin kaksi aika huonoa avausta alla. Kolari tähän. Loppuvuoden kaunis tarjota. Petten isä tarjoaa. Vaikka jää. Mä olen kyllä rennonkin, niin sä oot pidetty kiinni. Se on sen tosiaan peliä huolta katsomassa. Mitenkään se mahtaa sitä? Mitään käsitystä. En ole ruvennut katsomusta. Se voi olla mahdollista. Tässä on mitään järkeä. Ei oo. On se paskalla. Niin, niin. Mulla kiteytet. Pelaaja se ei mitään. Thank you.
Oi vittu, hieno. Mulla on vähemmän putteja. Sulla on kirre. Sulla on yksi väylä osuma. Kiitos kaikille. Onko tulossa joku pelaamaan?